koska minä olen kipeä. Niin. Eli sorry, jos ei kuulu. Mut joo, tänään me tehdään tällaiseen minun itse tekemään notebookiin. Siis se on tällainen. Ja takapuoli ei oo happoinen, mut joo, kuitenkin on takapuoli. Ja tässä on tällainen raja. Tähän me tarvitaan ensinnäkin vähän taroja. Ja joskin sitten tämä on minun tekemä. Eskareista. Tässä on teipit. Mulla on tällaista raita-hommaa. Sitten tällaista kukka-hommaa. Sellaista, joka on vielä paketissa, jonka mä sain joululahjaksi. Ja sitten on tällaista, jota mä sain joululahjaksi, joka sekin on vasta paketissa. Ja tällainen. Mutta tänään mä aion tähän niinku, ettei se ole ihan sekaisin, niin mä aion tehdä sellaisen Harry Potter-tyyppisen. Mä päätin sen just äsken. Niinku 2 sekkaa sitten. Eli joo, mä en oo miettinyt tätä yhtään. Eli tästä voi tulla huono tai ei. Sitten mä ajattelin käyttää tähän tällaisia. Nää ei oo tarroja, että nää on tällaisia, että näissä on tällaisia kuvia. Ja sit kun niihin niinku värittää päälle, että sen pitää olla alla joku paperi. Ja sit se niinku tulee siihen se kuvio. Mistäs mä nyt löydän sen? Ei sitä nyt löydy. Oho, tämä meni päälle. Nyt minä asettelen tämän silleen, niin tässä voi vähän. No niin, nyt tässä pitäisi näkyä, mitä mä teen. Näin. Tää näkyy nyt väärinpäin, mutta olkoon sitten. Siis mä oon tehnyt tän itse meidän koulun kuvistunnilla. Tai ei niinku tunnilla, vaan sellaisessa harrastuksessa, joka on meidän koulussa. Et joo. Mä aion aloittaa siitä, että no ihan ensin tässä on joku tällainen vanha tarra paperi, niin mä käytän tätä, koska tää on vähän niinku sellaista hienoa tää pahvipaperi. Joo, mittaan sen. Mutta haluan siivotin, eli mä mittaan sen.
Sitten mä terotan mun kynän. Eli hetken aikaa ei näy mitään. Niin. Tähän niinku... Mä aion tehdä nyt tähän sellaisen... Sitten niinku... Mä otan tänne koppaksi vuonna. Sitten mä vetäsen tästä. Ja sitten vielä... Tästä. Tässä on nyt tällaiset merkit. Ja sitten mä sit leikkaan. Ja siis mä aion tehdä tästä tähän vihkoon useimpia tällaisia, niin niistä tulee vielä videoita. Mutta laittakaa kommentteihin, jos te haluatte jonkun tietyn värisiä tai jotain tiettyjä aiheisia, koska mä en tiedä yhtään, että mitä mä niinku tekisin. Mä vaan halusin tehdä näitä, koska mä oon nähnyt kaiken maailman shortseja, että niinku kaikkea tollasta. Niin joo. Nyt mä liimaan tän. Tää on tarra. Ja kanttiin liimata tää puoli, jossa näkyy vähän noit lyijykynän jälkiä. Mutta tässäkin näkyy jotain jälkiä, eli mä liimaan tämän puolen, koska tässä näkyy enemmän. Eli kannattaa aina tarkistaa ennen kuin liimaa kaikkea. Kaiken maailman juttuja. No, reunoihin. Näin. Mä panen sen tähän. Sitten mä painelen tätä. Ja nyt sen pitäisi olla silleen hyvinkin. Tuntuu ainakin olevan. Sitten korkki kiinni. Mä en panna tähän tällaisen ruusukiiltokuvan. Ja tää on siis mun äidin vanha. Tää on siis kiiltokuva. Et nykyään on niinku tarroja ja ennen oli kiiltokuvia, joita sit niinku liimailtiin kaiken maailman vihkoisiin.
Näin mä ainakin ymmärsin. Tosi monet on ollut nykyään kipeä. Suosittelen pesemään hyvin kädet ja pysymään terveenä. Mä olin nyt joulun kipeä, mutta toivottavasti kukaan muu ei ole. Tai varmasti joku elämässä ja maailmassa on, mutta toivottavasti ette te. Laitan sen tähän kulmaan. Tällään hienosti. Näin. Panen korkin kiinni, mutta en ota tätä kaappiin, koska tulen tarvitsemaan sitä varmasti vielä. No niin, nyt mä kirjoitan tähän asioita. Tai no, en niinku asioita, vaan asian oikeastaan. Missä se nyt on? Eikö niin? Täällä mulla on kaikki mun geelikynät ja tällaiset. Kultainen. Koska siis tää on niinku rohkelikko, niin eikö siinä ole niinku punainen ja kultainen? Ainakin minun mielestäni on. Sanokaa, jos se on vaikka vihreä ja hopea, mutta se on kyllä minun mielestäni luihuisen värit. Mutta joo, mä oon siis ihan Harry Potter-fani, että joo. Odotas nyt, minun siis enää myös osaa kirjoittaa sitä. Tästä minä saan oivan mallin. Sanokaa myös, että jos te tykkäätte Harry Potterista, niin haluatteko te joitain muita niinku Harry Potter-aiheisia niinku videoita? Okei, toi on niinku, se tulee niinku tähän. Ja sitten tästä. Tää tälleen ja näin Mä väritän tän, mut muuten tässä kestäis, eli moikka hetkeksi aikaa. Hello! Mä tein nyt pelkästään HP, koska on myös sellaisia, jotka tekee vain HP. Mut nyt mä aion koristella tän tarroilla ja kaiken maailman muilla jutuilla, koska tarrat ja muut jutut on best.
Tässä on oiva salama, joka tulee tähän. Mä voisin panna ehkä ton. Ei se saisi. On vaikea löytää jotain sellaisia, jotka olisi sellaisia vanhanaikaisia ja sellaisia tietynlaisia. Sitten mä aion panna tähän tän söpön kawaii tällaisen leijonan. Tää on niin söpö, so cute. Tää on niinku tarra, mut se tarrahomma on kuivunut. Niin mä liimaan sen. Noin. Ja sitten tähän. Sitten mä aion repiä tästä sellaisen. Nämä repimäpalat on tosi hienoja. Niin sit mä aion käyttää näitä. Otan leijonan pois ja panen tämän tähän. Ja se on hyvä. Ja nyt mä liimaan tän. Noniin, nyt mä oon tehnyt mun työn loppuun ja sanotaan nyt näin, että mä oon aika tyytyväinen. Mut tässä on lopputulos. Mä oon ihan tyytyväinen tähän, mut joo. Laittakaa kommentteihin, oliko tää hieno vai ei, ja minkälaisia te haluaisitte. Moikka! Moikka!